Ai hei! Miten menee? Tänään olisi Transporfeer 2 päivä. Vähän taas pyöritellään junia. Mä kävin kattelemassa niin se niinku eka missioni minkä tänään pelata. Niin. Se on jossain tota se Sveitsissä vai missä? Se on Sveitsissä. Joo, Sveitsissä. Mut joo, kuitenkin. Sveitsin jotain tota vuoristoa oli siinä mapissa ja saa nähdä mitä kaikkea siinä pitää tehdä. Siinä ainakin alussa täytyy jotain ihmeellistä rahan säästöä tehdä. Joo, ei tuo kannatakaan nukkuu hirveen kauan. Mitähän vähän nuku ollenkaan päikkäreen missään vaiheessa. Just sen takia, koska mulla on muutenkin vaikee nukahtaa tota iltasin kautta öisin. Campaign. The new century has all kinds of exciting discoveries in store. Mallorca, a small country in the heart of Europe, surrounded by nations increasingly at odds with each other. Oi hei, Jarkko. The 1930s have dawned, and the whole world groans under the weight of a severe financial crisis. Switzerland too. The word is be thrifty. And use available resources wisely. And don't ever antagonize anyone. That will be bad for business, which is bad enough anyway. En anna kone juna. Se on varmaan Eurooppa, eikö? Anna tietenkin, jos. No tässä on silleen, jos sä tuo Freeplayssä valitset tietyt maat niin kuin ajoneuvoihin, niin se on, että jokut ajoneuvot on kaikilla mailla käytössä. Jokut on pelkästään tietysti. Kontinentti. The global economy is down for the count. The political climate has dark clouds on the horizon. In Switzerland too, events are being viewed with a worried eye. Nyt on oikeesti hieno. Of all people, you have been promoted in this precarious situation. Oon mennyt vaatekaupattua. Only recently it's now you who guides the fate of the Swiss federal railways. Make your contribution so that the country survives these difficult times unharmed. Vittu kahviloita niinku kolme tos pienen pläntin. There were times when the future looked rosier. That goes for the Swiss Federal Railways as well. The business losses are too heavy, even for a state-run railroad. You have the equally difficult and thankless task to reduce as many expenses as possible while still maintaining basic service. That's the story. Good luck with it. It's painful, but there's no other way. You're forced to reduce maintenance and abandon services that don't make a profit. Ei saatana, nää on paskaset, nää mulla on sit. Optimize the lines or close them down in order to save on costs. Reduce the loss to maximum of 20,000 per month. Tällä hetkellä on 368 000. Mitä vittu? Vähän saa poistella tavaraa. Niin lasit, come on. Nopea pyyhkäsi. Noin. En tiedä, onks tää hyväks, mutta mä huomasin, että LCD nää puhdistusliinat, mulla on sellasii valmiit liinoja.
pikku pöntössä. Ne puhdistaa ihan vitu hyvin näin lasta. Paremmin kuin mikään saatana. Pesen lasit. Kyllä mä pesin sinne muuten, mutta kun se on huonompi se lasien pesu kuin tällaisten saatanan liinojen kanssa. Niin, vittu, pitäisi tehdä jotain. Mites mä saan? Mitä nää niinku tekee? Essengeri toimii. Katsotaas mitä vittuun. Paskaa. Mitäs tämä kaveri? Mihin vittuun se on menossa? Mä oon sen häkkäjä tuolta. Hetkinen, Jannu, mitä vittu? Mitä helvettiä? Miks sulla on... Food present... What? Nyt on kyllä vedetty aivan päin helvettiin. Ehkä no siis sehän on tarkoitukseen vedetty, mutta... Siis vittu, toi junalla on ihan väärät noi... Rakele, mä oon näkee vehikle. Holy shit, täällä on kaikki. Tossa on se ihme juna, mistä oli siinä kuvassa. Niin, mun piti kustomoida tätä, eli nää vittu. Ei, hyvä. Kun silloin oli jostain syystä näitä, mutta tarvitaan... Tarvitaan tätä. Tämä ei edes tuottanut mitään, koska ei ollut oikeat juna. Okei, sit katsotaan. Tuo tekee jotain, bro. Se on nolla. What? No. Mitäs tuo? Mitäs sinä duunat? 12-33. Mitäs se yksi on? Mitä vittua? Nää on ihan saatanallisia. Mitäs kamaa sulla? Tästä on vaikea nähdä. Hetkinen, tässäkin on ongelma. Ai hee! Mitä on?
Tässä on nyt se niin sekaisin laitettu nämä jutut, että niin kuin täytyy oikeasti miettiä. Mitä tämä niin kuin tekee tämä ykkönen? Mitä ajaa tuon? Hakee leipää tuolta. Ajaa. What the fuck? Nice. Mihin sä olit menossakaan viikonloppu? Mene tonne eka. Tonne. Sit sä voit matkalla. Niin, sä oot nyt menossa sitä, joo. Eli sä päätit ottaa se homman vaan. Jees. Elikkä... Ostin Dakar 18 peliä eilen. Nice. Mä oon vielä vähän siinä mielessä, että mä välttämättä vielä koske. Tarru. Onks tää muuten paska junaki? Katotaas. Mikä juna? Mikä sen kustannut? Se on. Mä ehkä pidän. Mitäs tää vaan? Joo, ite on kyllä pelannut Dakar 18. Mä en oo itse asiassa kattonut sen hinta. Niin, mitäs tää Janne nyt teki? Korjataas vielä tää. Damn. Mä nyt vetää edes takaisin, mutta kukaan ei vie sitä vie pois. Leipelö. Haluu leipelö. Voi ei halua. Okei. Okay. Otetaan toi tuota. Ainakin vehikkele. Näin. Jätetään nyt toi. Vähän perkeleesti noita viljaa juttuja. Otas niitä 1, 2, 3, 4, 8. Tarvin vaan... Voisi tännekin siihen toiseen laittaa saman setin. Tämä setti. Elikkä hiljaa. Näitä ei tykkää. Kun sitä ei voi vain napata ja vetää sitä. Noin. Asetti tossa. Oi hei Late! Mitä äi? Munkin mielestä sulla oli ainakin jossain vaiheessa toi followisi. Siellä on
Ole, että oot jossain vaiheessa vahingossa laittanut pois. Eli. Mikä sit näissä on vikana? Mikä juna? On toi kallis paikka. Pystytään puolittaa. Mun pitää saada toi 20 000 bossi. Toi tohon. Tähän sama juttu. What the fuck? Mitä nää? Compartment car. En luota niihin. Itse asiassa siinä oli jotain. Nyt se on 68 000, noin. Kuka ottaa turpaa? Kuka ottaa turpaa? Nää ottaa turpaa. Tää ottaa. No kyllä, jos mä olisin itse tehnyt tämän, mä olisin ottanut kokonaan Bassengeri. Tätä ei tarvi. Konstruksen loppu. Fuck. Toivottavasti ei ollut mikään tärkeä juttu. Mitäs täällä on? Aha. Ah, mä en voi ollenkaan. Jaa, eli mun pitää vaan muuttaa näitä. Kaikki tekee tää. Kallis. Ei se kyllä hirveen. On se jonkun. Earnings. Oi. Nää tekee tappioo. Nää. Paitsi tää. Tää linja kolmonen varmaan. Celebrating Mickey lyhyt alo. Vai mitä vittu? Ei vittu. Mikä vittu Mickey Mouse vittu? Toi on joku muu kyllä. Okei, toi tekee rahaa. Ei väärä juna. Missä mun toinen juna? Thank you.
Hei, toikin tarvis. Muutetaas. Muutetaas. Heiko hetkinen. Kyllä mä mikki hiirestiin. Mä rupesin miettimään, että kun sä oot sinä, että se on joku bändi juttu. Ehkä se ei ole tällä kertaa. Mun mielestä tässä pelissä oli silleen, että mitä pidemmälle sä viet, sitä enemmän sä saat rahoota. Mä mietin. Saaks tää tehdä? Tässä on jotain vikaa tässä. Miksi se väittää, että tuo juna ei mene? Ollenkaan. Mikä tässä junassa on virheellistä? Okei, joo. Ja mä rupesin vaan miettimään, että onko se joku bändi juttu. Mutta joo, se hän täytti se 90. Mikähän perkele tässä nyt on? Eikö luki Roman Horn karkosteissa on aikaisemmin? Oliks ne vaan väärä järjesty? Vai ne oli väärä järjesty? Kato. Rakoiko tän nytten laittaa pihalle? Lebö. No niin, nyt se laittaa leipää pihalle. Okay. Joo, nyt se. Ja mulla oli joku linjavika niin sanotusti. Viedään jo hevon helvet. Tonne. Sielläkö on linjavika? Ei nyt tykkää tosta stationista ollenkaan. Oh, sit viedään tähän. Onko nyt linjavika? Hei, no niin, nyt se toimii. Eli se ei vaan tykkää tosta yhdestä kaupungista, joka on täällä. En tiedä minkä vitun takia, mutta... No. Edetään sitten edestakaisin tossa. Se alkaa kohta toimia. Linja 3 toimii, linjan 2 ei. Ei vielä, mutta kohta toimii sekin. Linja 4. Tää saatanan pitkä. Ei nä, siis näin...
Näitä ei kannata pitää. Olen sitä mieltä, että näitä ei vittu kannata pitää. Anakelain. Eikö vittu, miten se toimii? Linja. Helvettiin tällaiskin. No ajoneuvot. Although the sources are scarce. No niin, se oli heti kun otti ton pois. Guaranteed. And the electrification of routes would even allow money to be saved in the long term. Increase the accessibility value for public transport into towns to total of 800. What the fuck is that? Traffic stations. Okei. Okay. Halusko se tää peli nyt mukaan kuitenkin noin junat tohon? Ehkä tehdään ihan perus. Perus toi. Bussijärjestelmä näihin kaikki. Enikä. Linja yksi. No niin, eihän mulla on niitä. Halutaan yksi bussi. Round and round. Tähän nurkkaan. Ja yksi. Tuohon nurkkaan. Noin. Sitten laitetaan pörräämään siinä. Pörää yksi. Kolme, neljä. Road Depot. Noin. By vehicles passing. Daimler. Perhan. Kapasiteetti 11, eli me tarvitaan 2. Näytti. Ne näytti kivemmiltä siinä kuvissa. Tuossa on puuvanteet vielä. Okei, nyt se lähti tuo pistemäärä nousee, mutta sitten tehdään tämä sama kaikki. Niin. Käs. Tuohon aseman eteen. I. Tehdään sellainen kiva jäännös. Ei vittu. Opi. Pikkutie mahtuu. Oh, pikkutie. Hieno kaarros tuli. Tuohon noin.
Aha, peli päättyy, että tohon tulee väli. Sitten pistetään siihen saa. Oh. Noni. Tästä tulee tää ristirasti juttu. Katsotaas. Uusi linja. Elikkä... Tätä mä just halusin. Se on ristirasti. Ykköselle, kakkoselle ja kolmoselle ja... Ne. En tiedä, että onko se järkevää, mutta... Kokeillaan. Yrittänyt ei lasketa. Eiku... Tää vittu... Miten se meni? It on Happy Tree Friends -biisi. Vähän muokataan täälläkin. Asioituu tällaisen pikku kulmapalasen tuohon. Vedetään suoraan viiva. Thank you. Helvetin hieno tietuli. Noin. Hienoa tavaraa. Tää nyt täältäkin se... No... Olla. Hieno kaaros tuli. Noni, nyt on kaikki tyyli. Sitten. Mitäs me halutaan? Me halutaan tuohon yksi. Tuonne yksi. Tuohon yksi. Olis kolme tarpeeksi. Tai neljä. Jees, sitten. Mä tykkään vinosta. Oli hieno. Kuinka monella OCD alkaa taistelee vastaan. Voi peli rakensi tohon tollisen. Se onko tyhmä, että tää peli suurimmaksi osaksi just rakentaa näitä ihan helvetin pieniä teitä. Se on välillä sit ihan perseestä yrittää upgradea niitä. Tai muuten niinku säätää niitten kanssa. Okei, public transport accessibility value on noussut. Tää ei yhtään passengeria vielä. By rail. Hyvä vittu, se nyt on saatana sanoa. Oi saatana. No, en mä tiedä, että mä haluun nyt tehdä sen verran, että... Tehdään nyt huvikseen kaikkiin ne. Tähän kannattaa tonne. Joo, nyt tuli suunnitelmiin muutos. Eli jos se pysähtyy tossa, sit se pysähtyy tuolla. Tonne mä tuli tehty... Semiturhaa. Elämme tää sitten juna, joka menee edes takaisin tässä. Yksi juna. Sitten yksi pidempi. En minä vittu tii. Katsotaan sitä sitten, kun sitä tarvii katsella. Tuollainen. Road Depot. Kunnilleen siihen vaan. Noin, ja linja nelonen. Noin, eli toi kaupunki on tehty, toi on tehty, toi on tehty. Niin mä haluan, että se yksi juna menee... ...tänne. Otan, että kyllä, että tää tarvii... ...tarvii hieman juna.
ihmiset tykkää, kun pääsee suoraan oven eteen. Kiva 4. Siinä on kiva ajaa bussi. Varmaan tosi hyvä työpäivä tulee olemaan sillä, joka sit joutuu ajamaan. No niin, ensimmäisen linjan noi on tehty. Jes, sitten me tarvitaan linja. Linja. Se on se. On tuolla. Eli tonne eka. Tonne. Tulee takaisin. Tonne. Sitten takaisin tonne. Jes. Näin se toimii. Me tarvitaan joku tsukutsuku siihen. Otetaan tsukutsuku. Lokomotiv. Olis näin tulee maksaa. Olisin sähkö. Satasen. Sata toi. Oltais mihin. Nää on 138 kipale. Joo, tää on ehkä vähän hyvä. Tupla miljoonan. Mitä vittua? Ui saatana! Mä en saa ostaa. Mennään sitten vittu kaikki. All in vittu. Voi noin paljon vetää. Ei siin, pistetään tollanen juna sinne. Missing electric. What? Ah, ei täällä ole elektriikkaa. Elektriikkaa ollenkaan. Mhm. Vedetään sitten elektroniikka tänne. Onko striimi vielä päällä vai minkä takia toi on pysähtynyt toi? Aika homma. Ai se on päällä. Hei jätkät, me ollaan 69. followerissa. Ususi. Hehehe. Ah. Pidetään se. Miten se meni? Tähän väliin kivasti. Noin. Kyllä. Hyvää tekee. Jes. Kiitos Jarkko. Joo, toi on jostain syystä pysähtynyt puoleen tuntiin toi OBS:n. OBS:n toi Twitch-tieto juttu. Se kohta tosta päivitty. Siinä on sähkö. Tosin nyt tänne suuntaan täytyy häviä. Noin. Vittu. Noin. Holy shit, rupee olemaan toi public transport accessibility aika korkea. Aha.
Nytten. Oletko nyt tyytyväinen, Juna? Oletko? Oletko tyytyväinen? Oletko? Tjuku tjuku. Tule tjuku tjuku sieltä. Oi oi! Ja sinne se meni. Heippa! Njom! Okei, toi joka sisältä. Ei mun tarvi enää enempää noin bussien kanssa leikkiä. Voidaan sit mennä. Siksi aikaa tänne. Loistavat on näkymät. Oi, saatiin ikkunapaikka. On jännä, että ne on oikeasti tehty sisusta te kaikki. Tää kyllä niinku, kun kattoo tästä kuvakulmasta. Tästä kuvakulmasta tätä mappia, niin tää on ihan erinäköinen kuin tässä on tuo ylhäällä. Thanks, autosave. Monta se ihmistä täällä on odottamassa. Ui, saatana, melkein 60. Ai. Alkoiko tää niinku toimii kunnolla tää? 43. 46 enemmän tossa. Joo, tuli ihan sopiva juna otettu. Kyllä tännekin varmaan joku 100 ihmistä kerkee tulla ennen kuin toi juna on kerennyt siinä paikalla. Vähän menee kovempaa kuin nopeutus. Pieni mato. Yksi olisi tietenkin ollut, että mä olisin tonne ajattanut. Sama. Turha. Ei ne halua tota junia. No niin, siellä on jo 101. Toi on täynnä. Ja noin paljon ihmisiä on halunnut lisää. Okei, se varmaan tarvitsi toisen jutun. Tehdään nyt aika hyvin rahoita. Mitä se siitä? Dark clouds are gathering. The mood among the neighboring countries is turning increasingly hostile. The Swiss Federal Council has decided to prepare for all contingencies. It needs your help so that Switzerland can defend its neutrality in the event of war.
All arrangements are to be made for a state of emergency. The militia ought to be mobilized. Storage facilities must be stocked. It's advisable to create reserves so that the country could withstand a siege by hostile forces for as long as possible. At the same time, life goes on, and day-to-day needs still want to be met. North and South reserves with total of 100 train by of 25% in towns and okay, town supply on tehty. Nyt täytyy vaan toi North ja South juttu. Siihen me ei tarvita kuin ihan pikka. Joka menee hakemaan mistä? Menee hakee tuolta. Tänne tavalla. Menee sieltä hakee tota tavalla. Sen. On sen tehnyt. Menee hakee. Tässä on se toinen. Niin, tonne pitää. Niin, sit se menee tuolta ja tavaraa tänne. Oho. Se vetää tolla straight. Ei tarvi olla useampaa junaa. Tai yhden vaan vetää edes takas. Me otetaan toi. Tarvii vaan viljaa. Ataan 5-6, niin sit sen ei tarvi vetää kuin 2 reittiä. Ja nyt sen pitäis mennä Romance. Aa, se menee nyt eka tonne. Nyt haluu eka mennä tänne, se jostain syystä. Ehkä sen takia, koska tää paskia ne on tää. Tässä voi tulla muuten liikenneruuhka. Katsotaan. Tää paska jatkossa mennä 80 koempaa vai onks tunneli 80 koempaa? Ei kun on ne kärryt on 80 kärryjä. Ei, nyt pitää muuten tarkistaa. Okei, se on. Mitä vittu, 6 vaan? Onneksi nykypäivänä ei oo höyryvetureita. Jumalauta se, sitä, minkälainen ilma olisi joka suunnassa. Niin, kato, tossa on noin paljon kaikkea mahdollista greiniä ja sit me otettiin tuolla nyt niinku ehkä puolet tuosta. Niin.
Ja siitä kahdesta reitistä. Ai hei. Njom. Mulla on aika hyvin, jos ei tule liikenteen ruuhkaan näissä raiteissa. Tässä kuitenkin menee näitä junia nyt ristiin. Aa, meinais tulla liikenteen ruuhka. Vähän joutuu hidastamaan. Ei paljon. Nyt se menee vasemmin. Joo. Sitten se taitaa lähteä oikealle kohtaan tässä. Lähtiinkö tästä? Tyhjens vaan osan. Ei vittua, Janno. Tyhjens vaan osan. Nyt on kyllä... Perkelee nää junat. Menee hakemaan tää tavara. Onko täällä ruuhka? Täällä ei ole ruuhka. Mitä se toinen? Yeah. Tää nyt mennyt oikein, mitä mä olisin halunnut. Tää nyt... Ei nyt anna tarpeeksi tota... viljaa tuota. Noista. Mestoista. Mulla on kyllä tilaa, mutta ne ei jostain syystä nyt anna... tavaraa. Ja tää ei jostain syystä tyhjänä enempää. Mikä vittu sua vaivaa? Siellä onko nyt koko ajan 7? Nyt kantaa tota ihan turhaan. Ei. Ei siinä sitten. Tää nyt niin. No ei. Come on, peli. Anna lisää. Lisää. Need lisää. Alkoi tää odottelu taas. Mitäs nää mun linjat? Miten tää voi ottaa takkiin, saatana? Tää tekee ihan vitu hyvää työtä. Onko se vaan niin kallis ylläpitää, kun siinä on toi juna? Se voi muuten olla, että tuo juna on liian kallis. Ja näköjään se haluaisi lisää kärryä. Onko vehikli? Lisää! Nyt siitä tuli long boy! Unnon mato.
Nyt se ei varsinkaan tee profittia se kaveri. Okei. Okei, missäs meidän viljalaite menee? Hei, nyt se otti 5 maksimi. Kuka kehtaa? Osoitan nopea puhelin, laitan teille pörrää vaikka... Tää nopee pikainen puhelu soittaa. In my bag. Lauantaista keskusteltiin. Täytyy käydä yksi tietokone korjaamassa. Ei korjaamassa, vaan laittaa tota käyttökuntoon. Missäs meidän viljamasina menee? Onks tää meidän viljamasina? Onhan se meidän viljamasina. Eikö se nyt rupee olemaan jo aika hyvin? Eikö toihan se on? 66. Vauhtia juna, saatana. Ah, se odottaa. Ketä? Tota. Noin muuten vähän ärsyt. Noin, otetaan. Ihan hyvä. Tää on kyllä iso ongelma tässä pelissä. Tää odottelu. Niinku tässä single playerit. Ei siellä freeplayissä niin hirveemmin sit oo, kun sä keksit koko ajan kaikkea, kun saa tehdä ihan mitä vaan haluaa. Kun tässä singleplayerissä, kun ei saa tehdä ihan. Niin se on vähän ongelma. Tässäkin meni jo yli tunti. Tai suunnilleen tunti tässä missä. Tosi mun mielestä edellisissäkin missioissa meni puolitoista.
Tää on vasta kolmas. Tää siis... Joo, tää on vittu kolmas tehtävä. Tässä muuten voi oikeesti mennä 2 tuntia. Tällaista roolista. Jos se nyt josta... Jos se nyt hidastelee mua. Jees, mulla oli... Tähän mä olin huomiseksi. Oli joku idea. Tähän se oli. No mä tiedän, että lauantaina mä haluun itse asiassa. Mä voisin katsoa, kauan siinä menee siinä VRC. Koska jos se on sellainen niinku... Se voi huomenna sit aloittaa. Enemmän. Eiku. Hetkinen sanoi putken. Tää on VRC. What the fuck? Täällä ei oo VRC ykköstä listattu. Nyt on kyllä. Nyt mä tiedän, mistä mä pääsen näkemään sen. Mee mun omaa YouTube-kanavaa. Mä oon vetänyt sen YouTube-kanavaa. Pohjalle. Rally Championship. Okei, mä oon sen 5 tunnissa vetänyt läpi. Okei, eli se ois... Lauantain juttu. Hallin lauantai. Eli mä joudun sunnuntaiksi keksiä jotain. Ja se on niin pitkä peli. No perskelis. Tähän sit huomioon pelas. Miten pitäisikö... Pekarsi. Muu mitään kesken. Eikö olihan mulla se... Olihan mulla se bridge construct. On taas eri asia, että onko se niin mielenkiintoinen peli, mutta... Tää Steam-appi on ihan perseestä. Tää ei puoletta edes toimi ollenkaan. War has broken out. Switzerland is surrounded on all sides by warring factions. A tricky situation. The Axis powers of Germany and Italy want to conduct transit from north to south through the Gotthard Tunnel. The Allies won't like that. The alternative would be to blow up the tunnel. Then no one would get through anymore. Which is the lesser of the two evils? A decision must be made. Will Switzerland anger the Axis powers by blowing up the mined Gotthard tunnel, or should this key north-south link remain intact? Paskaksi vain, saatana! In these hard times, everything is in short supply. The little there is calls for distributing it fairly.
Jews are no longer safe beyond the border. Despite this, the Swiss government is no longer willing to grant them asylum. Captain Gruninger, a courageous commanding police officer from St. Gallen, isn't prepared to go along with this policy. Help him to protect people whose lives and freedom are endangered from being persecuted. Jääks toi mun juna niinku... Niinku jum... Oho. Mielenkiintoinen. Mä jäin ton. Bring people secretly across the border by bus without getting caught. Bring people across the border, establishing line from St. Gallen. Where the fuck is St. Gallen to? What the f... Ah! What? En tossa on mitään ihmeellistä. Missä se niinku linja menee? En tässä on mitään linjaa. Ei siinä sitten. Tossa on bussi ja tuolla on bussi. Ei. Mikseipä sitten vedetä vaan tietä. Ole paskaa jo. Mä otan ton linjan pois. Tää peli tällä hetkellä pistää mun pään ihan pyörän. Okei, otetaan toi border juttu eka. Tutkin sit myöhemmin tota pääjuttu. Otetaan sitä selvä. Peli on rikki. Mä just rupesin miettiä, että menikö toi tunneli nyt niinku paskaks. Ei näytä siltä, mutta onko se nyt leikisti paskana? En tiiä, en tiiä. Joo, kukaan ei näe tätä tietä täällä. Hyvin hyssys. Saksalaiset ei huomaa mitään, saatan. Sitten me tarvitaan vaan ajoneuvosta. Ai vehikle. Niin. Mitäs niinku toi? No, sit tutkitaan tää. Achieve an average food supply of 15% to the towns and process 100 units of grain from the north
or south or south resistance. Jo vittu se. Elikkä. Missä on linja kakkonen? Oo, katos. Siellä Boy Gunner nää nyt menet tuolta. Jää muuta. Kymmenee kaikki uudet. Jemme. Tuolta hakee. Tää on mun mielessä. Itseä tuot sen. Tänne. Ja sit siellä viet sen. Viet sen vaan takaisin. Ja se rupes tuottaa. Joo. No. Tai siis laittaa. No, mikä ongelma sivulla on? Missä se on? Mikä on ongelma? En ympäri. Oi kauhistus, kun oli hirveä ongelma, kun ei osannut niin kääntyä ympäri. Nonni. Tutkitaan tätä meidän juutalaisotemia täällä. Huima kaksi juutalaista kyydessä. Eikö ne ollut juutalaisia? Joo, choose. Tässä nyt sanon. Thanks to your brave intervention, large numbers of people were able to be saved from persecution. But now, huima kaksi ihmistä todellisuudessa. Blew the whistle on it, and the Swiss Federal Council isn't the least amused. No perkele. Taas jäädään odottelemaan. Montas se tuo noin paljon, sit se tuo 32 leipää takaisin. Sen ei tarvi tehdä kuin kaksi reissua. Niinku tää ja sit toinen. Niin mun piti kattoo se paljon se maksoi se. Dakari tuolla instantti. Kahdeksan nyt. Aikas ka. Siihen välillä peli se. Jees. Elikkä, onks se nyt menossa takaisin? Oh. Mut siellä ei ole leipää mukaan. Jättekö se leivät tänne? Perkele jätti! Tosin ne leivät ei ollu varmaan ihan valmiit siinä vaiheessa, mutta... oikean kohta. Done. Taas silti kyyti. Ai hei, on se taas.
Tervetuloa junan kyytiin. Ollaan tällä kertaa tällaisen junan kyydissä. On aika nopea juna. No tää on vähän tota... Tää on todellinen vauhti. Tosi musta tuntuu, että tää ei oo 70. Tää tuntuu enemmän 70. Vaikka tää on kaksinkertainen vauhti pelin mukaan. Se on done. Toi menee alas. Nyy! Äkkiä sitä leipää. Joskus haasteet pelaat vaan yksinkertaisella nopeudella. No sit mun ei tarvi laittaa kun täältä freeplayssä, niin vähän aikaa menee nopeampaa niinku kuvasissa. Vittu siin menis kauan jos yhdellä. That urban parks and gardens are being turned into potato fields. Despite your masterpieces in logistics, there's never enough for everyone. And to a certain extent, your decision involving the Gotthard had serious consequences too. Wherever possible, try to survive these hard times in one piece. In these difficult times, domestic industry is particularly reliant on your services. Your customers, well, when all is said and done, you can't just pick and choose. Transport 100 machine to Friedrichshafen. Friedrichshafen. Yeah, so 200 units of grain. Switzerland still remains steadfastly committed to its neutrality. The warring parties have tolerated this state of affairs so far. But for how much longer? Eikö on se pistetään hitain mahdollinen sille yksikertainen tää speedi. Sitten 1:4 nopeus tuossa vuosiluun. Vittu se on hidas. Siinä menee oikeesti päivä menee niinku... Tää on niinku normitahti. Päivä on varmaan 10 sekuntia. Vai 15. Varmaan joku. Jos toi on varmaan 2 sekkaa, eli... Mä lautas sinne. Vittu, siinä menis oikeesti kauan. Varmaan joku 30-40 sekuntia. Onks tää peli oman challenge? Tää on toi... Tää on niinku se... Campaigni niin sanotusti. Tää on Act 2. Chapter 2. Ja kolmas. Tätä on 3 chapter. Mun mielestä 7 missionia per... Some forces in neutral Switzerland will be pleased to see the country join the Third Reich. Tällaisia tekstejä ei oo tietenkään... Ei oo tota... Tossa... Freeplayssä. Joo, tää on niinku pelintekijöiden suunnittelema mappi. Mutta jos haluaa, niin tässä pelissähän voi itekin tehdä mappeja. On se olemassa se pelin sisäinen generointijärjestelmä. Ja sit jos haluaa, niin on olemassa ihan se mappi editori. Tietenkin workshopit. Some forces in neutral Switzerland will be pleased to see the country join the Third Reich. A fascist plot wants to hand the country to the Germans on a silver platter. That can't be allowed to happen. Sabotage this diabolical plan. Yes. A meeting of conspirators is supposed to occur in the near future at a mansion on Rosenberg Hill in St. Gallen. Find and infiltrate the group.
Man, near future at a mansion on Rosenberg Hill in St. Gallen. The plotters intend to infiltrate the Swiss elite and prepare a coup. They want to press ahead with their plans in Zurich. Zurich. Se hajos. Tässä ei ääntä. Ai sitten. Next one. Mitäs täällä on? Ui, pikku tön! Tää on ollut koko tämän peli alusta asti tää. Tähän sitä ne vittu tuolla on nähnyt. A troop of fascist guerrillas is supposed to put the squad of Swiss Army officers out of action, making the leaderless troops an easy target for the Axis forces. Work together with a few like-minded people to make sure it doesn't come to that. Bring the person to secret meeting place one. Okay, so on tehty. Secret meeting. Tännehän voi tehdä bussia. Elikkä. Tohon bussi. Mä haluan tohon bussi. Me halutaan jostain syystä tohon bussi. Tonne bussi. Tonne bussi. Tähän linja. Piu. Piu. Tosta ohi kivasti. Kukaan ei epäile tota pikkutönöä tuo. Noin. Me tarvitaan tällainen. Mua ei kiinnosta vaikka jossa. Ai vehikles. Moi. Ei tarvita kuin... Tää on toinen. Sieltä ne tulee. Viii! Musta oikeesti tuntuu, että tuo kaksinkertainen on niinku norminopeus oikeesti. Yritetään setti ihminen, joka kävelee. Kyllä toi on normikävely vaan. Okei, no ajoneuvot on vaan ihan helvetin oikeesti. Noniin. No Secret Meeting Place 2 menee joku jossain vaiheessa. Sitten se kolmas. Aha. Se vittu, mä tänne vie jotain. Aa, niin se on tosta kohtaa. Joo, joo, se on siitä kohtaa. Siihen laitetaan ihan random bussipysäkki, niin kukaan ei epäile mitään. Tää saatana iso si... Mä laitan sinne olis rallipakka. Tosta lähtis kuule, Vilsu lähtis hevo helvettiin ton. Ylös
Joo, kukaan ei näe tosta katso tietä, joka tuolla... Ehkä me tuodaan Lucernesta porukka. No. Salainen tie. Lucernes ei ole edes bussilinjaa vielä. Perskele. PC-4. Sitten linja. Ding ding ding. Tosi secretti, kun pistetään kaikki tulee. Reitillä. No. Secret. Toivotaan, että tänne tulee ihmisiä. Ihminen. Niin se ihminen haluaa mennä. Monta ihminen. Haluuko ihminen mennä sinne? Onko tässä meidän ihminen? Mennään se ratin takia. Nyt lähtee rallipeli. Katsotaan kuinka pitkälle hevon helvettiin mennessä. Hyvin hyppäis tosta, jos olisi oikeesti joku rallipeli. To take action yourself. Germany has postponed the annexation of Switzerland, particularly because a trade agreement now obliges Switzerland to supply armaments exclusively to the Axis powers. No. Transport train. Mihin sitä? Train to Como. Laitetaan. Uusi linja ja... Tuohon vetää edestä. Jahas! Patruunalokki. Kolme kertaa kävi patruunalokki pölläsemässä. Tarkolta. 3000 patruunaa lähti hevon helvetti. Kovalla päällä tänään tuo. Öhö. Toi saa nyt tehdä ketoin juttua. Sitten me halutaan masinoida.
Friedrichshafen. Onko se Friedrichshafen. Tää taisi olla. Elikkä ihan perussetti. Ihan perussetti. Ding. Ding. Olipa vaikea. Me halutaan. 48 ihan. Team. Niin sähän varmaan Jarkko tiedät mitä toi patruunalokki oikeesti. Tos silleen kuten toi pottu oli, että se ei ymmärtänyt tasan tarkkaan mitä teki. Vasta sitten kun mä selitin. Siellä oli 5 masinaa. Yksi kreini. Wow. Tätä taas jätti kolme. Tässä mapissa on joku ongelma. Se jättää aina vähän noita sijoja tonne. Ei löydy. Mielenkiintoista. Eikö niillä ole niinku omia nettisivuja? Onko se silleen, että sä haluat sen tietää? Eikö se jossain vaiheessa selittänyt, että sä halusit hirveämmin ulkomaalta halunnut tuota mitään? Tässä menee hetki, kun me vetää edes takaisin. Voi nyt luoja peli, anna lisää kreiniä. Uimakak, täällä toisella on 300. Voi nyt saatana. Ei se nyt hävitti kaiken. Anni, eli se pitäisi olla niinku... Sillä oli joku hieno sana olemassa. EU-maille, kellä oli euro. Taitaa olla euromaat. Toisin britit ei ollut siinä hienossa sanassa, koska nehän käyttää puntaa. Tosiaan hänen kohta kuulukaan EU.
Ei, on ne kreenit ihan tossa. Joo, niitä on aika paljonkin niitä EU-maita, missä ei ole. Ei ole euro käytössä. Okei, toi nyt alkoi jotenkin. Vieläks tää masina puoli? Ihan helveti hitaasti toimii. Mikä näissä on ongelma? Ette te syö sitä saatanan masina. Tosin tää ei edes riitä tarpeeksi kauas. Helveti. Mikä ihme, ettei... Arko. Halutaan Opel Blitz. Näillä saatana leikittiin eilenkin. Tarvita. Rikonis tota kotimaan verkki. Joo he. Se kyllä vähän rajoittaa sitä, että löytyykö. Hei, kreini on lähtenyt toimimaan. Tai sitten. 21. 13. Wow, se toimii just. Todellakaan toimittaa. Miks et sinä toimi, saatana? 10. Come on, tehdas! Sä olit sanomassa verkkokaupassa. Niin se, että tota... Että jos pysyy vaan suomalaisissa ja sitten jossain tietyissä. Sehän tietenkin... Tietenkin rajoittaa sitä löytymistä. Ei poista välttämättä. Eihän sit ikinä tiedä, jos yhtäkkiä pamat. Olisikin, jos olisi joku hakuvahti eri verkkokauppoihin, että jos haluat just löytää jonkun vaikka paida tietyn merkkisen tai tietyn mallisen tietyllä hakusanalla, niin jos joku laittaa jokin verkko. Se vaan, että se sellaisen toteutus. Junat nopeammin. Tosin nyt tää varmaan rupes syömään, koska paremmin... Joo, nyt se rupes syömään paremmin masinoita, koska mä vien niitä enemmän tänne. Mä tuon sen takia ton Opelin menemään tossa edestakasin. Tämä Opel. Katsotaas minkälainen sisusta siinä. Nyt on kyllä... Hyvin huomioon, että näitä ei ole tarkoitus nähdä tämän sisältä. Tai näin läheltä. Päästelty polukoneessa.
Joo, se kannattaa, ja Arkko pysyy niissä asioissa, mikä on... On, miten se sanois? Niinku tottunut. Omas mielestä turvallinen. Että se on kyllä, jos menee leikkimään yhtään, niin jos ei tiedä mitä tekee, niin voi mennä kaikki päin helvettiin. No niin, junat, saatana. Vähän vauhtia siihen. Oikeastaan sinä perkele siellä, sinä komofarmi, nyt hoidat sen. Kuitenkin tuottaa se tavara, mutta en minä anna teille sitä. No nyt on masinat hoidettu. Varoitetaan, että nää pallopaa vetää tässä edestakaisin. Vai tää perkele annattaa? Nyt siellä on jonkun. Miks se nyt sitten antaa sitä? No niin, ei se kyllä... Esim kun mä tilaan tuolta Amazonista pelejä ja kaikkea, niin ei mun tarvi edes miettiä asiaa. Se näyttää suoraan eurosummassa sen, vaikka se käyttää jos briteistä tullaan, niin... Se niinku laskee niistä brittipunnista sen euroksi automaattisesti toi PayPalin, niin mun tarvi miettiä sen enempää. Amazoni näyttää valmiiksi, että mitä se euroissa. Ja tää saman tien paljon on maksama. Sitten koska se on EU:n sisällä, niin ei tarvi ovia maksettu. Joo, mä tiedän, että ei sulla ole PayPalia. Sanoin vaan, että itse kukkaitan PayPalia. Mut samaan se tekee pankkitilien kohdalla, että kaikilla pankeilla on se. No eihän kaikki verkkokaupat tietenkään näytä suoraan, mitä se on euroissa, mutta sen suunnilleen kun vähän googlaa, niin pystyy. Tai googlaamallahan se pystyy. Kääntää. Että jos haluaa tietää paljon se. Mut tietenkin jos jostain jenkeistä lähdet tilaamaan jotain esim. Bändipaitoja tai jotain, niin ne postit on saatanalliset ja sit se joudut vielä maksaa halviin siihen. Niin kuin EU-maiden ulkopuolelta se rupeaa olemaan sit taas paskaa. En itekään mielellään se. Niin kuin EU:n sisällä. Tosin tuossa oli... At last, the war is over. Thanks to your clever logistics tactics, the country has survived the catastrophe relatively unscathed. Now it's time to look ahead and guide the Federal Railways towards a profitable future. However,
First of all, there are still some repairs to be made. Now that the Axis powers have been beaten, the north-south link through the Gotthard Tunnel can be put back into operation again, as soon as the tunnel is cleared. Niin. Mitä mä olin selittämässä? Niin, mä olin ihan huvikseen katoin, kun mulla on... Switzerland awaits a high-ranking visitor. None other than Sir Winston Churchill himself has announced a brief visit. Only the cream of the crop is good enough for this eminent figure. A celebrity as dignified as Mr. Churchill deserves to be treated appropriately. Use your best locomotive to chauffeur the Englishman around the country. Niin. Mä en klikkaa. Niin. Olin ihan huvikseen katoin, kun Fanatecin sivu, kun mulla on Fanatecin ratti ja polkimet. Aikanaan pistin yhteensä jonkun 500. Kunnes se ratti, se ratin akseli, halkes, katkes ja se ratti jäi käteen. Se hajosi se rattiosia. Ja mä en halunnut enää uutta Fanateckia, vaan mä halusin sitten Logitechin. Koska Logitech sai uudet polkimet ja kaikki uusiksi, sit muutenkin Fanatec oli siinä vaiheessa jo vaihtanut tapaansa silleen, että se oli nostanut itsensä premium-luokan merkiksi. Se oli yhdessä vaiheessa taistellut Logitechin kanssa, mutta nykyään se on niinku next level, että kalliimpia tuotteita. Eihän mulla tietenkään ollut enää Fanatecin tavaraa rahaa, niin nyt noin mun 250 euron polkimet on tuolla hyllyssä pölyttymässä, kun ei niillä ole käyttöä. No, kyllä mä väliin käytän niitä, kun mä kytken Fanatecin rikkinäisenä tuohon tietokoneeseen kiinni ja käytän niitä polkimia lentopeleissä. Mut kuitenkin, mä yritin etsiä tapaa, millä mä saan yhdistettyä Fanatecin polkimet erikseen tietokoneeseen, ettei tarvi sitä rattia siihen väliin. Niin Fanatecin sivuilla oli niitä adaptereita kaikkea, millä pystyisi sen tehdä, mutta mä en ollut varma, ensinnäkään ei ole varma, että ne adapterit olisi tehnyt sen. Plus, vitun adapterit oli 20, niiden hinnat yhteensä. Siihen tuli alvit, koska niissä hinnoissa ei ollut, ollut alveja valmiina. Siihen tuli alvit, ja sitten siihen tuli vielä kuljetukset, niin ne oli vittu yli 60 adapterit, niin ei kiitos, en ostanut. Joten ne polkimet saa lisää pölyttyä tuohon. Ja myymään mä en niin lähde koskaan. Sitten ei kuitenkaan saa kuin ehkä jonkun vielä vittu millään 50 hevon helvettiin. Se olisi eri asia, jos niistä sai 150. Ehkä voi. Okei, eli me tarvitaan... Turkia ST Gallen. Halutaan siihen. Toi on se laite, mikä... What? Lähtiikö se jo? Jumalauta, että on nopea kaveri. What a joy. Sir Winston Churchill is delighted. What an honor.
In celebration of this memorable event, from now on, the locomotive will bear the great man's name. Oh, olipa tehtävä. Tilattaa yksi juna vaan pörräämään. Mikäs meidän masina tehtävä on masina? What? Miksei tää toimi? What? Nyt ei niinku räyhä nyt oikein ymmärtäis. Miks vittu se nyt ei taas saatana? Nyt mä ymmärrän. Mähän poistin sen tien täältä. Se oli se ongelma. Arvaa, hyväksyykö se sitä tietä enää. No vittu ei! Hieno tie tuli. Ei vittu, onks mä kussut tän koko systeemi heti alusta sitten. Oh, siinä on pieni... Oh, no niin, hyvä. Nyt se alkaa toimia. Nyt se varmaan alkaa toimia. No niin, nyt se toimii. Oh! Kriisi hoidettu. Kaikki oli se siinä, että mulla ei ollut tollas pientä. Meni silloin heti alussa sen poistaa. Tää voi olla muuten viimeisiä tehtäviä nyt. Ja tässä on mennyt kuin 2 tuntia tässä koko paskassa. Saatana, toi on pelottavan näkös, kun toi tulee tuot... Kun ne tulee niin hirveet vauhti. Otan nopeen nyt, että... Aika tässä. Taisi olla 50 masinaa, mitä tarvittiin, eli tää joutuu 2 kertaa. Just rupesin miettimään, mä oon viimeksi käynyt Ruotsin puolella ite niin... Hetkinen.
Jaha, siinä on muuten puu. Olisiko 7 vuotta sitten? Tekijälle suunnistus, mikä se olisi. No ikinä hirveemmin käynyt niinku esimerkiksi Tukholmassa kaupungilla tai mitään. Mä oon niinku me ollaan otettu just kun ollaan kisoihin menty, niin meillä on ollut just se seuran bussi. Niin me ollaan suoraan siitä terminaalieestä niin lähetty bussilla syvemmälle Ruotsiin. No metti kyllä. Jos mikä ihme, jos olisi tota jo helpostikin joku 15 vuotta siitä, että mä oon viimeksi käynyt niin kuin Ruotsin kaupungilla. Samoin Virossa. Niin kuin... Mä en näissä lähimaissa ole hirveämmin käynyt. Kyllä mä sitten Saksassa on käynyt ja Briteissä ja Ranskassa ja... Tällaisia, mutta... En ole Euroopan ulkopuolella käynyt. Do without, the urge to travel is finally on the rise again. And in the transport sector, hopefully revenue figures will be back to black soon. No tässä ei kauaa kestä. Miljoona pomahtaan. No. Mua harmittaa vieläkin se, että kun mä olin Saksassa, niin, ja mä olin tunnin ajomatkan päässä Norslifeista, niin mä en ikinä käynyt se. Mua vituttaa se ihan saatanasti, ja mä olin 2 viikkoa Saksassa. 2 viikkoa ja mä en käynyt siellä. Kyllä mä sit jossain Michael Schumacherin kartingradalla kävin katsomaan. No kuule Tuomo silleen, että joskus sitten kun mä oon miljonääri, hirveä Twitchin rahoilla mennään sitten tuota Northlifeen. Ei, se olisi ihan saatana hieno, jos pääsisi esimerkiksi jotain 24 tunnin kisoja katsomaan. Ottaisi oman auton, sitten joku telttahärve, eli mukaan joku saatanan kallis teltta, että siellä on mukava olla ja kaikki hommat. Ja sitten vaan Northlifeille katsoa 24 tunnin kestävyysajo. Jees, se oli siinä. Nää rupeaa olemaan muuten aika pitkiä nämä missä. Mallorca, a peaceful island in the Mediterranean, in the middle of the 60s. Seuraava kerran mennään Hollywoodiin. The 20th century is just dawning in sunny California. Jees. Joo, se on aika pistää pillipussia tältä päivältä. Näköjään vaan yksi missioni päästiin tänään. Eli... Mulla ei ole varmuutta, mitä huomenna pelataan. Eikä sunnuntai, mutta lauantaina. Ajetaan VRC1.
Tällainen peli. No onpas se kivan kokonaan. Tollasta peliä pelataan. Lauantaina. Pelataan se läpi, se yksi kausi. Ja sitten... Joo. Sunnuntaista ei ole mitään tietoa eikä perjantaista, niin eli huomisesta, niin täytyy katsoa varmaan... Vähän kiinnostaisi se projektkaarsi tuoda takaisin. Tosin huomenna mulla on vain 2-3... Ehkä 3 tuntia. No kyllä siinä projektkaarsia kerkeää ihan. Mä sunnuntaina sitten. Perkele. Täytyy katsoa siinä perjantaina päivällä, kun mulla on huomenna vapaa päivä, niin kokeilen päivällä, toimiinko mun ratit ja näin. Sitten jos ne toimii, niin projektkaarsi. 2. Yes. Ei siinä. Pistetään musiikit. Ja lähden taas pelaamaan Payday! Ja me nähdään huomenna ehkä Project Carsin. Hyvää iltaa, yötä, kaikkea mahdollista. Se on moro.